Oikein hyvää huomenta. Tänään on se päivä, kun te pääsette päättää, miltä mun päivä näyttää. Mä oon jo vaihtanut mun vaatteet. Mulla on sporttiset vaatteet. Onpa likainen huoni. Mulla on tämmönen hieno sporttihuppari. Sitten mun hieno lemppari urheilupaita. Ja sitten vähän leggingsit ja sukat. Mä lähden nyt syömään mun överi aamupalaa, munakokkelia, pekonia. Sitten mä ajattelin tehdä ihan perusleipää, koska kyllä nyt pitää silti kouluaamuna pysyä vähän ruodussa. Herkku vanukasta. Mä pitkäaikaisen vanukasta, on tähän luksusta. Ja sitten siellä on kurvabuustia. No niin, nyt on kauan odotettu meikin aika. Tiedän, että te odotatte multa jotain suuria luomuksia. Jotain meikkitaiteilijuutta. Sorry, not gonna happen. Mitäs mun miten nyppii mun kulmakarvat? Back to the business. Musta on tullut myös tämmönen kyläkyttäjä, kaupunkikyttäjä. Hienoa, toi on varmaan Toyota. Oi, Citroen. Olispa siistii omistaa Tesla. Mikä tää on? Mä en tarvi nauraa. Know what I'm doing. Ehkä. Yeah. Wow. Yeah. Wow. No niin, tässä on mun hieno meikki. Siinä on siis... Se on vähän sekasorto kaikkia eri värejä, mutta wow. Tää ei oo mulle normaalia, joten tää on kyllä meikki. Mulla on mun lippis, koska me ollaan sporttisia baseball-tyyppejä. Meillä on lippis, mutta siis joo, okei, mä pyörän. Joo, te ootte nähneet tän lippiksen itse asiassa meidän TikTokissa jo aika monta kertaa, joten jos et vielä seuraa meitä Instagramissa tai TikTokissa, niin käy seuraamassa meitä @ylegalaksi, siellä on muuten aika kovaa settiä. Mut joo. Okei, seuraavaksi pistitte mut syömään tulista ruokaa. Tää laittaa tää tulista mun ruokaa. Tässä on nyt semmoista tulista ihmeainetta, mä en tiedä mikä se on, tabasco. Mä en tiedä tulista. Tää on mun kieltä. Nyt on saavuttu koulusta kotiin ja pakko sanoa, että tää mun hieno sportti-outfit ei kyllä mitään katseita kerännyt. Ehkä sit niinku tää meikki, koska mulla ei oo ikinä siis mitään tämmöstä niinku silmämeikkiä tai saati edes niinku koko naamaa meikattuna. Niin... Tää on ehkä niinku... Tää jää nyt ehkä niinku tällä kerralla. Katsokaa, mitä täällä on. Aloitetaan. Te siis halusitte nähdä mun ykkösluokan koulukuvan. Joten kaivetaan tämmöistä hienosta vitkosesta. Mä en tiedä, miten koulukuvassa ollaan, niin mulla olisi tämmönen hieno hymy. Mä en kestä. Tää oli tota aikaa, kun mulla oli vielä otsatukka. Ja sit tän jälkeen mun sisko piti mulle hymykoulutuksen, että kuinka ollaan valokuvissa. Tää on kakkosluokka. Eiks tää nyt oo? Eiks tää nyt oo glow up? Kyllä se on aikamoinen glow up. Kyllä mä oon vähän kasvanut. Ja osaan hymyilläkin. Koska sen jälkeen mulle aina sanottiin, että mulla on kaunis hammas. Sitten. En mä enää sama ihminen. Mutta nytten mun pitää luultavasti ottaa nämä mun meikit pois, koska kun urheilee, niin ne on vähän tiellä. Me pidetään sinen kanssa vähän agilitia. Sen jälkeen pitää yrittää saada se tekemään mun kanssa juoksukisa. Ja sit me lähdetään hakemaan mättäruokaa. Ja me lähdetään hakemaan sitä kepparilla. Siis haluatteko te nähdä Erkki? Tyypit, tässä on Erkki. Erkki on siis minun ensimmäinen keppihevoseni, mitä minä olen ikinä saanut. Hänellä on tämmönen hieno häntä ja kaikkea. Erkki on siis kulkenut matkani varrella lähes koko elämäni ajan. Erkki on siis minun ukkini valmistama. Hänellä on tehty tämmöset hienot suitsat. Oi että kun on muuten niinku siis on muuten viimeisen päälle. Mä vaihan nopeasti muut kuteet päälle ja lähden tekemään suklaakeksejä, koska te halusitte, että mä teen suklaakeksejä. Tää on vuosia vanha resepti. Tää on ihan joten täällä mennään. Tää on tuttu ja turvallinen. Mikäköhän tää on? Yleiskone.
Mäki on messissä ja mä oon hakemassa ruokaa. Mä oon tottunut tähän. Mä oon entinen keppariharrastaja. Mulla on niinku kaikki nää lajit. On niinku nää askelajit on tuttuja. Nyt on ruokat. Ja nyt mennään syömään. Se ei ollut niin noloa, mitä mä ajattelin, että se olisi ollut, mutta... Nyt syömään! Seuraavaksi te äänestitte, että me tehdään Chilin kanssa agilityä. Ja mehän ollaan Chilin kanssa joskus oikein loikittu agilityä sitten, eikö olekin? Himpalla on ollut selkä pipinä. Niin me tehdään semmoinen versio tästä agilitystä, että me yritetään tehdä uudestaan se jalkojen välistä juttu. Eikö se ole? Koska jos Chile on reippaalla päällä, niin se on mua erittäin paljon nopeampi. Jos se on vähän hitaalla päällä, niin sit mulla on mahis sen jälkeen, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Kilpailu oli erittäin tasainen. Kertokaa kumpi voitti. Siippa, kumpi voitti? Hän ei kommentoi. Hän ilmeisesti odotti murskavoittoa, mutta se ei tänään onnistunut. Kai. Pitää katsoa hidasten nauhalta. Seuraavaksi te äänestitte, että mun pitää laittaa avokadonaamio. Joten tässä se on. Ja tämän pitäisi olla 10 minuuttia naamalla. Sen piti kosteuttaa ja jotenkin, rauhoittaa. Mua voi vähän ällöttää. Mä en tykkää tästä. Iskä nauraa mulle, kun mä kerroin sille tästä, että mitä mun pitää tehdä. Että kiitos vaan. Mä yritän tehdä tästä semmosen artsyn. Tiedättekö, kun on niitä semmosia hienoja, että niillä näyttää ne kasvonaamiot ihan superkivalle. Postan tästä näytä vähän jotain mörrimöykältä. Mä en tiedä, kun tätä nenää pidän laittaa ihan noin täytäntöä, mutta... Joo, no niin, palataan. Aika on kulunut. Joten nyt on aika pestä mun naama. Ja sen jälkeen voimme nähdä, olenko minä uudesti syntynyt vai vanhasti syntynyt. Mä en tiedä, onko mulla aina vaan tää fiilis, että kun mä pesen mun naaman, niin sit se on jotenkin eloisampi. Tai siis mä oon oikeesti yllättynyt. Tää on näin aamuinen tulee. Tää on oikeesti ihan hyvä. Suosittelen 1/4 avokadoa, 1 ruokalusikallinen hunajaa, 1 ruokalusikallinen kaakaojauhetta. Ja that's it. Mä jatkan nyt mun iltatoimia, eli menen kattoon jalkapalloa, joten kiitos kun katsotte tämän videon, kiitos kun päätitte mun päivästä. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen päivä, mutta siitäkin selvittiin. Ja me nähdään taas ensi videossa!